Elikkä nyt me hypätään taas vähän. 49 000 oli Los Calientes, hypätään 66 000. Tää on hieno tällainen Shiraz Squirtti. Tää sulle kohta Squirtit näytä. Yeah. Squirt. Wow, wow, no! Apua! Oh! Oh, sydänkohtaus. Oh. Miks sä painoit? Sä että siltä tulee sitä hajua. Vähän kirvelee kyllä nyt mennä. Tiedänkö mä just sanoin, että mulla oli Squirtit näytä. Otetaanko vähän vähempää? Ei.